Steamissa olopilussa. Sitten samassa Steamissa ja mennyt kahvia. Aha, okei. Okay. Tähän tulee muuten. Voidaan mennä muualle. Jos nää saa jo aseet. Pääse meni. Tag me! Located your dog tag. Enemy soldier incoming. Hey, takana aja. Help. Hey, oh. Hey, takana, takana. Moving here! Joku ampui jostain. Toinen äijä liitaa, toinen äijä liitaa. No kaksi äijä. Linna, joo. Tos. Takaa, takaa! Noo, gatto! Hyvä. Oh, ajaa takaa, joo. Linnasta. Tule tänne tai ne pääsee tonne maan alle. Ne pääsee maan alle. Ajaa. Mulla ei yhtään pleittiä enää. Hyppäs, tulee oikeen kautta yks äijä. Downit on. Pystyt sä heittää pleittiin vai onks sul? Kuului yskiimestä, kuului. Tos. Elimination. Yks. Kaks, yks, yks. Sä oot jossain tossa kaasus. Onks sul yhtään kaksi yhtään? Downi. Hyvä, hyvä. Kaksi ykkönen, kaksi ykkönen. Mä tarvitsen pleittei. Toto cracki, täys cracki, täys cracki. Time's almost up. Finish the mission. They picked the wrong fight. That is a win.